Miten paljon voi yhden videon tekemistä viivytellä? Siis tästä on oikeasti kohta puoli vuotta. Tämä piti olla ihan pikkuprojekti. Ja no tavallaan onkin, mutta kun... Mihin se jäi? Nyt mä kuitenkin päätin, että tää pitää niinku saada tehtyä loppuun. Tää oli mun mielestä ihan silleen siisti juttu, niin en mä halunnut vaan hylätä tätä videoa. Nyt kun se on vihdoin tehty, niin ei muuta kuin nauttikaa lopputuloksesta. Terve. Mä oon tullut tänne mettään ja nyt kukaan ei voi väittää, että mä en olisi koskenut ruohoa. Ja sit kun on tommoset turhuudet pois alta, niin siirrytäänpäs nörtteilyn maailmaan suoraan. Eli jos tiedät mikä on Arduino, niin sit sä tiedät, että mikä oli mun yhden kouluprojektin aiheena. Meillä oli tässä kouluprojektissa siis käytännössä tehtävänä suunnitella semmoinen kasvihuone ja sitten siihen Arduino-pohjainen tämmöinen säätöpiiri, mikä tarkkailee kaikkia olosuhteita siellä sisällä ja sitten säätää niitä mahdollisuuksien mukaan. Tässä projektiryhmässä niin mun rooliksi tuli sitten hoitaa se Arduinon osuus, eli ihan niin kuin kytkennän tekeminen ja koodaaminen. Me tässä kasvihuoneesta erilaisilla sensoreilla niin seurattiin lämpötilaa, ilmankosteutta ja valoisuutta. Siis, että mitä kaikkea tässä kytkennässä oli, niin Samuel editointipöydältä kerrohan tarkemmin. Niin siis minä. No, katsotaan vähän kuvia. Nyt ihan ekaksi. Tää alusta oli oikeasti Genuino Zero, mutta siis Arduinon kanssa sille ei ole oikeastaan mitään muuta eroa kuin nimi. Sitten ihan kytkennän tekemisen apuna oli tämmönen kytkentelevy. Ja kytkennät totta kai tehdään tämmöisillä sähköjohdoilla. Näitä oli varmaan 10 meillä käytössä. Sitten meiltä löytyi myös vastuksia tästä kytkennästä, ettei kärähdä virtapiirit jostain laitteista. Virran tasaamiseksi meiltä löytyi myös kondensaattori sieltä. Sitten itse antureiden osalta niin meillä oli DHT22-anturi, joka mittasi sitä lämpötilaa ja ilmankosteutta. Valoisuuden mittaamiseksi meillä oli tämmönen Tempt 6-tonninen. Sitten muita lisälaitteita, niin meillä oli tämmönen servo löytyi sieltä. Ja sitten LCD-näyttö, joka oli itse asiassa aika keskeisessä osassa. Kytkentä sellaisenaan näytti näinkin harvinaisen selkeältä. Ei ollut cable management nyt ihan viimeisen päälle, mutta se ei ollut niin kuin se pääpointti tässä asiassa kuitenkaan. Pakko ei olisi ollut, mutta mä kuitenkin päätin, että tätä kytkentää oli vähän vaikea käsitellä, niin mä rakensin sitten pahvilaatikosta semmoisen tukirangan käytännössä sille. Sitten tietenkin tämän kytkennän lisäksi niin pitihän se koodata ja mä Discordissa koitin yhdeltä kaverilta vähän kysellä, että miten tätä nyt pitäisi tehdä, että kun mä en oikeastaan ennen tuota kurssia osannut yhtään koodata. Että tossa sitten tuli vähän niin kuin vaan opeteltua kaikki. Jonkinlaista ideaa se sieltä laittoi, mutta loppujen lopuksi niin tulin siihen päätökseen, että mä ajattelin vähän liian monimutkaisesti sitä asiaa ja loppujen lopuksi niin kuin kaikki hoitu if-lauseilla. Siis ihan kaikki. Jos nyt kiinnostaa, että miltä se koodi sitten näyttää, niin editointipöydältä taas, kerran. No mene nyt töihin oikeasti, että se mua pistä kaikkea tekee. No, tää oli sitten viimeinen. Eli nyt ihan tässä koodin alussa, niin nämä kommentit vähän kertoo, että mitä tää tekee. Tässä on kaiken näköistä tietoa annettu alkuun, paljon vertailumuuttujia. Setupissa käynnistetään lisälaitteet. Loopissa määritetään koodisisäinen kello, mitä verrataan sitten kaikkien näköisiin if-lauseisiin täällä. Tätä ekaa toimintoa toteuttaa aika iso määrä tämmöisiä erilaisia if-lauseita. Niiden kaikkien ehdossa näkyy tämä sisäinen kellon aika, jota verrataan johonkin vertailuarvoon. Sitten katsotaan, että onko se isompi kuin joku toinen vertailuarvo. Ja sitten aina kun se on ylittänyt sen, niin sitten se toteuttaa sen, mitä sen lauseen sisällä on. Seuraavassa if-lauseessa ihan samanlainen kaava, tekee vaan vähän eri asiaa. 3. edelleen sama jatkuu. 4. edelleen verrataan kelloaikaa, mutta nyt vaan toteutetaan asioita LCD-näytölle. Ja vielä tässäkin. Sitten tämä toinen toiminto. Edelleen kellonaikaa tarvitaan, mutta se vaan aloitetaan sillä. Ja sitten jo itse asiassa tällä viimeisessä toiminnossa ei tarvittukaan enää sitä kelloa, mutta noihin kahteen muuhun niin tarvitaan kyllä sitä kelloa.
Ja nyt olette nähnyt sitten koko koodin. Semmoset kytkentä ja koodi, kun oli sitten saatu kasaan, niin käytännössähän mun osuus oli niin kuin siinä valmis. Ja tää sitten loppujen lopuksi tämän kurssin päätteeksi piti esittää kaikille luokkalaisille niin kuin edessä. Niin meillä oli semmonen PowerPointti. Mä sitten kuitenkin päädyin vielä tekemään semmoisen videon, missä niin kuin havainnollistettiin, että miten tää toimii. Yksi kaveri oli mukana kuvaamassa sitä, niin kuvattiin sen kanssa. Mä sitten editoin sen. Ja tää video sitten näytettiin meidän luokan edessä kaikille. Ja tässä kohtaa sen voisi näyttää myös teille. Ja nyt me esitellään teille meidän pahvilaatikko. Tässä on meidän säätöpiirin keskusyksikkö. Tässä on 2 eri anturia. Siellä on valoisuusanturi päällä. Ja sitten siinä on DHT22-anturi, millä mitataan kosteutta ja lämpötilaa. Nämä tulokset sitten tulostetaan LCD-näytölle. Lisäksi meillä on servomoottorilla toteutettu olosuhdeasteikko, joka näyttää raja-arvojen ylitysten määrän. Vihreä tarkoittaa 0 ylitystä, keltainen 1 ja punainen 2 ylitystä. Lopuksi meillä on vielä 3 lediä, jotka havainnollistaa jonkun toiminnon käynnistymistä säätöpiirissä. Vihreä ledi tarkoittaa ilmastointiräppänän avaamista, keltainen ledi tarkoittaa rullaverhojen laskemista ja punainen ledi tarkoittaa lämmityksen käynnistämistä. Ja keskusyksikön sisällä olevaan kytkentään pääsee käsiksi avaamalla takapaneelin. Ennen kuin 10 minuuttia on kulunut, niin tämä koodi laskee vain näitä 10 sekunnin keskiarvoja kaikista näistä mitattavista asioista ja näyttää ne tuossa LCD-näytön ylärivillä. Ja nyt kun 10 minuuttia on kulunut, niin tuohon LCD-näytölle 10 sekunnin keskiarvojen alle tulee myös 10 minuutin keskiarvot. Ja jokainen näistä eri arvoista näytetään tuossa LCD-näytöllä aina 5 sekuntia kerrallaan ja sitten vaihdetaan seuraavaan näkymään. Näistä mitattavista muuttujista tämä säätöpiiri hallinnoi vain lämpötilaa ja ilmankosteutta. Kun kasvihuoneessa on liian kuuma, niin vihreä ja keltainen ledi syttyy, mikä tarkoittaa, että ilmastointiräppänä avautuu ja rullaverhot lasketaan. Kun siellä on liian kylmä, niin punainen ledi syttyy, mikä tarkoittaa, että lämmityslaite on päällä. Kun ilmankosteutta on liikaa, niin vihreä ledi syttyy, mikä tarkoittaa, että ilmastointiräppänä aukeaa. Kun DHT22-anturia vasten pidetään lämmintä vettä, niin lämpötila lähtee nousemaan. No, eli nyt lämpötilan noustessa tarpeeksi, niin servo näyttää, että joku raja-arvo on ylitetty. Ja kun lämpötilan 10 sekunnin keskiarvo ylittää myös raja-arvon, niin vihreä ja keltainen ledi aktivoituu. Kun DHT-anturiin puhalletaan vähän kauempaa, niin sitten ilmankosteus nousee ilman, että lämpötila kuitenkaan alkaa nousta. Ja kun pelkkä ilmankosteus on ylittänyt raja-arvon, niin pelkkä vihreä ledi aktivoituu. Kun pidetään lämmintä mukia ja puhalletaan siihen samaan aikaan, niin molemmat raja-arvot ylittyvät. Ja näin kosteus sekä lämpötila on kriittinen, niin servo näyttää punaista. Ja näin sitten vielä tuotiin mittari avoimen ikkunan luo, että saadaan lämpötilan alaraja alittumaan. Ja nyt kun raja-arvo on alitettu, niin punainen ledi aktivoituu. Eli semmoisen ihmelaitteen päädyin sitten kouluprojektina tekemään. Mä en tietenkään saanut pitää sitä, kun koulun omistamia ne kaikki osat siitä, mutta on pahan tallessa videoina ja kuvina kaikki muistot siitä. Ja tommonen vastaava laitehan olisi siis ihan oikeasti sovellettavissa johonkin kasvihuoneeseen. Niiden ledien sijaan olisi vain esimerkiksi joku rele, mikä käynnistää sitten tarvittavan toiminnon tai joku laitteen. Joo, eiköhän tässä ole nyrtteilty ihan tarpeeksi. Alkuun koskettiin ruohoa, niin nyt mä kosken puun lehtiä. What the fuck? Saa nähdä milloin sit pistän taas jotain, mutta johonkin seuraavaan videon asti moro! Oli vörtti.